Moikka! Olen Harri Manu ja toimin tämän Gasum Oy:n Kuopion biokaasulaitoksen päällikkö. Lähdetään laitoskierrokselle. Biojätettä, että on vastaan takana, niin näkyvään halliin. Ja siellä ne myös käsitellään. Mennään katsomaan lähempää. Biojätteet otetaan vastaan maanalaiseen betonisiiloon. Vastaanottosiilosta biojätteet nostetaan siltanosturilla ja kahmarikauhalla esikäsittelyyn, jossa siitä erotellaan mekaanisesti, painovoimaisesti ja nosten avulla muovia, metallia ja muuta materiaalia, joka ei biojätteen joukkoon kuulu. Eroteltu materiaali johdetaan hylkylavalle, joka viedään polttolaitokselle poltettavaksi. Ihan ensimmäisenä täytyy mainita, Pohjois-Savossa on todella hyvänlaatuinen biojäte. Siitä tietysti on kiittäminen varmasti myös jätekukkoa. Ja on pitkään harjoitettu valistamista, mutta myös kiitos ihmisille ja itse kierrättäjille. Helpottaa meidän työtä niin kuin suunnattomasti, kun biojäte oikein lajiteltu. Mutta kyllä vastaan on siitäkin huolimatta tullut kaiken näköistä, että tekstiilit on kaikkein pahimpia, mattoja, päiväpeittoja. Niitä ei näe tuosta biojätteen seasta. Ja ne huomaa vasta, kun ne on tuolla koneessa ruuvin ympärille kietoutuneena. Ja koko sen ajan on tämä käsittely seis. Lietteen vastaanottoon otetaan vastaan erilaisia biohajoavia lietteitä. Näitä ovat muun muassa jäteveden puhdistamoiden lietteet, rasvan erotinkaivojätteet, elintarviketeollisuuden biolietteet. Altaasta lietteet pumpataan prosessiin ja prosessin ensimmäisenä vaiheena on hygienisointi. Hygienisoinnissa kaikki jätteet ja lietteet lämpökäsitellään 70 asteessa ja myös pidetään tunti siinä 70 asteessa. Jätteet ja lietteet lämmitellään tällaisilla putkilämmönvaihtimilla, ja jonka jälkeen ne johdetaan hygienisointisäiliöihin, joissa niiden lämpötilaa seurataan. Näin niistä saadaan E. coli, salmonella ja muut taudinaiheuttajat eliminoitua. Ennen toimittamista asiakkaalle kaasu kuivataan, puhdistetaan ja paineistetaan. Kaasu varastoidaan tällaiseen 1800 kuution kaasupalloon. Siitä lähtee asiakkaalle maa-alaista putkilinjaa pitkin. Sitten 3 viikon mädätyksen jälkeen liete on kaasunsa muodostanut ja on sitten valmista lannoitevalmistetta, niin pumpataan maa-alaisia putkilinjoja pitkin näihin säkkialtaisiin. Ja se on jo siinä vaiheessa ihan valmista lannoitetta maatiloille vietäväksi. Osa märätysjäännöksistä kuivataan mekaanisesti linkoamalla ja tuloksena syntyy tällaista multamaista humusjaetta. Noin kuukauden päästä siitä, kun jäte menee laitoksen sisälle, se on joko tässä kentällä tai noissa säkkialtaissa. Kierrättämällä meistä jokainen voi vaikuttaa omiin jätehuoltomaksuihinsa, sähkön ja lämmön hintoihin, polttoaineen hintoihin, koska onhan se selvää, että mitä enemmän käytetään biopolttoaineita, sitä vähemmän tarvitsee käyttää fossiilista polttoöljyä.